Joo, eli morvaa kaikille ja nytten jatketaan Minea. Mun äänet on jotenkin tosi kovalla. Näkkailapä, mä säädän vähän. Oho. Hyvä näkkaa. Mitä täältä saa? Oh. Tää on hyvä. Nyt tässä ei ole mitään niinku, tässä ei kuulu mitään turhaa. Joo. Mun idea olisi, että mä rakentais tällä puulla tähän ympärille sellaista niinku kunnon semmoista aidat tai semmoista, tästä olisi ihan siisti. Se voisi olla ihan hieno. Tilakkaa kanavaa, tykkää videosta. Yritän muistaa joka videossa, mutta jos katsoo joku tyyppi, joka ei ole vielä kattonut näitä, niin tässä on ainakin. Tää on part 3 jo tätä Mine-sarjaa. Tää on lähtenyt hyvin käyntiin. Joo. Mitä vois tehdä? Ainakin mennään muuten Mainaa. Mainaa voisi mennä tässä jaksossa. Me saatiin sitä hiiltä viime jaksossa. Säästetään se hiili. Ei kun rakennetaan itse asiassa noita tortseja. Laitetaan tohon tortsiin ja mä tiedän tohon. Sitten tohon aidan päälle vaikka laitetaan yksi tortsi. Tässä pildataan lisää tämmöset hakut vaikka. Joo, tää on ihan siisti. Saadaan näin nopeasti pois tästä. Eli mä muistan, että nää jotka on täällä niinku, näin tulee ne. Mä mietin, että mä laittaisin aidat näin päälle sillä siististi. Tää vähän pätkii, no ei se haittaa. Miten niitä aitoja rakennettiin? Onks täällä? Tikkuista ja puista. Okei, rakentaa pari tikkuina. Nyt näitä on kyllä tarpeeksi. Hetki. Eiku joo, okei, mä vähän tyhmä, mutta ok. Mitä päälle? Mennään, mä en tiedä, me ollaan saaressa, mennään tonne Mainaa sitten. Okei, nyt me otettiin kyllä aika vähän tätä 3. Kyllä toi ehkä riittää. 12, ei tää riitä. Onni, ja vielä missettiin toi ainoa. Ei se haittaa. Jos tähän päälle laittaa, se rupee lentää. Eiku, hetkonen muuten. No, mutta on siistimpi, että se on blokkeja, niin ei se haittaa. Tää itse asiassa kieltävät tähän sitten tehdään semmonen niinku siisti katto. Tästä tulee ihan siisti. Tästä talosta. Kyllä hyvä tää kivijuttu tai tää kivikirves. Joo, eli paljon niitä tarvii. 4. Nais ei mitenkään. Voi hemmetti, mä en edes kattonut muihin neviin. Mut tehdään niinku tyyli, tehdään tähän semmonen aitayhtö tai semmonen, että siitä pääsee tämmönen. Sitä on kyllä, tää on kyllä vähän, eiks tää ihan siisti? Mä tykkään. Tämmös joo, sitten nyt ruvetaan rakentaa, itse asiassa mennään Mainiretkelle. Tehdään lisää näitä kivihakkui. Sitten otetaan vielä 1. Tarvittais kyllä enemmän tortseja. Tää on nyt ihan hyvä. Joo, et meillä on hyvin leipääkin. Tai siis lihaa tossa. Meillä on hyvät kamat.
Moro Eetu. Eli meidän talon mennään tästä. Toivottavasti nyt tulisi, jos löytyisi rautaa, olisi kyllä aika OP. Joo. Siinä summerissa, niin siinä oli niinku ne peliäänet liian kovalla, niin mä en tiedä. Sitten jos mä teen sit video, niin älkää mulle valittako, että siitä ei kuulu kunnolla ne äänet. Tai siis mun äänet ei kuulu kunnolla. Okei, nyt tuli suoraan vasta. Käännytään itse asiassa, mä en halua kävellä tästä suoraan pitkin. Täällä on vähän pimeetä. Okei, mä tarviin nyt jotain materiaalia. Löytyis nyt jotain hyvää materiaalia? No toi yksi tortsi, mä säästän sitä vielä. Ainakin toistaiseksi. Näkyykö tää siiliä katossa? Ei, mutta täällä kuuluu luola ääniä. Okei, mä edyn just tän sisälle. Käännytään taas vähän se. Okei, nyt jotain hyvää orea legit oikeesti. Tehdään tälleen, mä tein tälleen aina ennen. Pystyyn kattoo aina pitkälle. Okei, mennään takaisin tänne. Mä kuulen skeletonin äänen. Okei, niin oikeesti jotain uraa vähän äkkiä. Syvällä mulla on kiveä. Tarpeeksi. Mä en tiedä kuinka korkealla me on. Katsotaan itse asiassa. Otetaan tää päälle. Saadaan ne koordinaatit koko 26. Me ollaan me ollaan kyllä aika alhaalla. Pikki menee kohta rikki. Se ei haittaa. Danda. Okei, mä kuulen koko ajan kun skeletonin kävelevän tässä ympärillä. Okei, nyt jotain oreja vähän äkkiä. Okei, mä olen oikeastaan aika alhaalla. Otetaan tää. Okei. Annetaan hänen kokata. En mä saa hallita, että tätä on niin nopea. Tässä lyttää tää kiveä. Okei, mitä hittoa. Me ollaan nollas, miinuksella. Mennään ylös tää vähän silleen, no. Ei me saada mitään hyviä euroja. Mennään rakentaa sitä talo vaan loppuun. Tai laitetaan se katto vielä pään päälle ja sit se vintti. Ja silleen. Mä en kyllä tiedä mitä mä teen sinne terassille. Varmaan jonkun kalastushomman tai jonkun, mä tiedä. Katsotaan. Juu. Tilakkaa kanava. Mä yritän muistuttaa sitä aika monta kertaa näissä videoissa. Te ette vaan unohda. Ja tykkääkää videosta. Creeper naksu. Älä. Mä oon niin huono. Toivotti niin paljon lämmin. Jäi. Ja jää. Tuu tän.
Toivottavasti paljon tämä mikä jää. Okei, nyt talo piilo hetkonen. On molemmat ovet täällä auki. Nukkumaan! Joo, toivottavasti että äänet edes kuulisi hyvin. Lähdetään itse asiassa tänne kaikki turhaa, mulla on niin paljon kamaa invis. Mulla on kello inventoorissa. Tänne kaikki nää orret ja tällaiset. Otetaan itse asiassa ne puut, jos me rakennetaan se katto. Nää puut on ainakin ihan kiva farmata täältä. Aha, sitten. Joku onks siinä lisää? Tässä on joku. Jotain puuta osa. Ja kommentoikaa ihmeessä näihin videoihinkin. Mä luen niitä kommentteja tietysti. Joten kommentoikaa myös. Mä kieltämättä tää vois kyllä olla hienompikin, joten toi katto kyllä menee tohon pään päälle aika hyvin. Riittääks 28? Ei se kyllä ihan riitä. Miten me päästään tänne? Parkkourataan. Saik! En parkkourannutkaan. Parkkourasin, mutta en pitkältä sillä. Rakennetaan vinttiä kellari ainakin. Toi on nopeampi tapa tolleen vaan. Tehdään sitten tolleen. Eli tähän. Okei, toi on lähellä, mä olisin tippunut alas. Kohta yritetään lähteä taas hakemaan puuta. Se on niinku ihan siistin näköinen. Pistetään näihin sisälmyksiin väärää puuta. Tai eihän toi niinku väärää, mutta se ei vaan soi tämän puun oikein. Hakataan ne pois. Sitten hakkaa lisää puuta. Äläpä mennä pyöriin vaan. Pyörii. Siis niinku tästä kyllä alkaa jo vähän tulee jonkinnäköinen talo. Ja tästä pystyy rotaa tänne puuhun. Miksi mä menin tänne? Tää ehkä riittääkin jopa tää 16. Ehkä just tyyli. Tai sit puuttuu ihan tai pari. Tää on tämmönen niinku mainaus-rakennusvideo. On ihan nice video. Okei, nyt. Voi pahus, mä lipsahin. Musta muuta vielä karke. Okei, tää on ihan kohta muuten valmis. Sitten otetaan nää pois täältä. Tää on valmis. Katso on valmis. Onko se... Okei, että me myönnetään oikeesti aika hieno. Legit. Se on ihan siisti. Se, mitä mä teen tähän ulkoterassille? Varmaan jotkut tuolit tästä semmosen jonkun varjon, mä tiedän. Rakennetaan ainakin ullakko. Mistä? Vois aloittaa tyyliin tästä. Joo, tässä on suora. Joo, tää on hyvä. Lähti hakea puuta lisää.
Juu. Aha, video kesti. Tästä tuleekin vähän... Mä en tiedä, tuleeko pidempi video kuin normisti. Katsotaan. Mulla on noin paljon tikkuja. Mä en tiedä, että mä tarvinnut hakea, mutta ei se haittaa. Tikkaita pari. Joo, en mä ois tarvinnut. Tästä, jos noin. God damn it. Se olisi pitänyt tehdä keskempää. Mitenköhän mä voisin ratkaista tätä? Sitä on niinku... Jos tän hakkaa tätä, kyllä menee vähän silleen pilalle. Penakkaas. Mulla ei ehkä ole idea. Siis... Hetkona. Mitä? Mini! Minikilpari! Haluat saada mun lemmikki. Sä oot niin söpölegit. Se on niin pieni. Se on niin legitin pieni vielä. Miten kilpikannat on noin... Mä unohdin, mä laitan se... Se tuu pois sieltä. Pystyykö sitä niinku... Mä olisin vetää tuonne veteen. Sillä källi. Ei sinne. Sä oot junior Eetu junior. Hei. Legit. Okei, mä potkin kirjaimellisesti jotain junior Eetu. Tuu. Eetu. Sä voit itekin muuva mennä sinne. Se on tossa. Se ei halua edes legit mennä. Oi, mä menen sen vielä vedestä. Niinku, osaaks tää edes uida? Osaa varmaan. No nice. Tää on hetkonen, tää on rikki. Joo. Tehdään tällaiset tähän. Tekee tästä vähän siistimmä. Tällaiset. Pitäisikö mennä tutkii seuraavassa jaksossa toi vuori? Näyttääkö? Tuolla on jotain hiiltä. Lisää. Joo, mennään tutkiin toi seuraavassa jaksossa. Ja se ois. Moro.